Ja sitten ollaan kohteessa, eli itse kuvauskohde on jossain tuolla. Mä itse toimin vähän kauempana, niin ei jää itse niin sanotusti kuvaan. Joo, laitetaan drone ilmaan ja ruvetaan kuvaan. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man, passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can't find myself. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark. Yes, se oli semmonen setti. Hyvin lyhyt ja ytimekäs kuvaus uudestaan. Nyt sitten rivitaloalue, sovitaan näin. Sitten tiedostot koneelle ja hyvin minimaalinen editointi ja sitten vielä julkaisu. Sitten kun on proksit saatu tehtyä, niin sitten katsotaan missä se meidän pätkä on, mitä me käytetään. Se löytyy tuosta. Se olisi aika lailla niin kuin siinä. Noin ikkästi. Kuten laadustakin näkyy, niin kuva on vielä raakile. Otetaan tuohon vähän pieniä korjauksia videopätkälle. Noin, nyt se näyttää vähän niin kuin eläväisemmälle niin sanotusti. Noin ikkästi. Pellot näyttää pellolta ja punainen näyttää punaiselta. Se on kuule periaatteessa siinä. Pätkä olisi niin kuin siinä, joo. Alkaa tosta ja ehkä tosta noin. Se olisi niin kuin siinä. Siihen ei tarvita ääniä ollenkaan, koska se menee Instagram-reeliin ja no äänet tässä tapauksessa nyt ei tuo yhtään mitään tuohon. Se on vaan siis videopätkä, miltä näyttää kyseisessä paikassa. Ei muunnella laatutietoja millään tavalla. Sitten kun mä vielä löydän oikein kansion tuolla. Painetaan exporttia ja ruvetaan enkoodaamaan. Noin, siinä oli se video, eli tehtiin Instagram-reeli, eli videopätkä Instagramiin, ihan vaan point over interesti DJI Mavic Air 2S:llä, eli tarkoitus oli tehdä video, mistä näkee, minkä näköistä on kyseisessä paikassa tällä hetkellä. Sepä oli siinä, ei muuta kuin pitemmittä puhetta kohti uusia videoita.